Hyvin, aamu jatkuu hyvin ja tässä just katselen, että 26 astetta olisi luvattu kello 15 tänne. Kyllä on komeet ilmat. Tänään pitää nauttia ilmoista. Olisiko se uintipäivä tänään vai mikä päivä tänään olisi? Kyllä on semmonen, että pitäisikö se olla uintipäivä taas tänään. Siellä jo kauhistellaan kuitenkin, ei tää uintivineitä, liikaa on liikaa. Saa nyt nähdä, mutta ainakin pitää kaupassa käydä ja pitää olla tiskikone ja tommosta. Eikä siitä sitten enempää, niin ja sateet tulee sitten keskiviikko, torstai ja perjantaina on pientä sateita. Sitten kun viikonloppu tulee, niin ai ihan hyvä. Joo.